Laitat sä tämän kukkaan? Pidä siuru sanoa. Ihme ideoita vittu. Ai tääks se oli? Äskäs mä alat se ihan nätit. Tuo kato kun ne tulee lihasmuistista vahingossa. Gene Hoglan on ihan oikein siinä, että kaikki lähtee ajatuksesta. Helposti. Mä sit vaan pyytän. No nyt mä pyydän. Täytyy vetää kohta. Eikö nyt? Ai nyt? Nyt. Onks se valmis? On. No nyt sä saat kuvaa väliin. Mä oon kuvannut ihan vitusti koko ajan. Kuvaat ihan vittu, pidät vaan kameraa kädessä.